Suomalainen Finlandia jo vuodesta 1648. Eikö aikanaan suomalainen Kalle Könkkönen tämän Finlandia-pullon suunnitteli. Tämä on herättänyt suuria intohimoja jo vuodesta 1648, kuten totesin juuri äsken. Ja tämä on aiheuttanut paljon huimaustiloja Suomessa sekä muun muassa paljon pahaa mieltä, mutta myös hyvää mieltä. Tämä maistuu ja ensin tuoksuu suomalaiselta arometsiltä. Ja muinaiset suomalaiset kaskenpolttoajoilla, kun Suomen metsiä raivottiin ja Suomea tehtiin tunnetuksi maailmalla, totesivat tämän tuoksun miellyttäväksi. Makuun suhteen täytyy maistaa ensin. Todettava, että tämä maistuu aivan linnunmaidosta. Ja linnunmaito aikanaan, josta koko ihmiselämä on saanut alkunsa, pyhästä linnunmaidosta. On myös Finlandia-vodka tehty. Ja täytyy maistaa uudelleen, mitä pyhä Finlandia maistuu. Linnunmaitoa edelleen. Ja näin päästyy Finlandia-vodkan Suomen mainos. Pyhitämme edelleen suomalaisuudelle tämän pullon. Lähikuva.